Juha! Juha, ei mitään stressiä! Hymyile, Juha! Me lähemmäs! Juha teki sen. Ei! Se veti pohjaan. Se oli jo nuo. Vieläkö se kuvaa? Joo. Se oli jo noloa. Niin oli. Anna sä kommentit nyt. Ei, tosi huonosti meni. Mä tajun miten pystyy lipeet tolle. Aikaisemmin aina että se horjunut pois siitä selästä. Nyt lipet siitä niinku narusta käsiin vaan jotenkin. Mihin tää menee? Ei me mihinkään toi video. Kato, siksi oli messiin. Tää on ammattilainen. Onko siinä nallei tuolla? Ei varmaan pitäis olla. En taju mitä voi lipeet olla ihan yhtäkkiä. Se niinku lähti siitä. Ei se lähtenyt kovaa vielä siinä vaiheessa. Ei lähtenytkään, niin mä tajun mitä se lipeet. Tää vittu pysyy pitkään. Ei! Mä tajun mitä oikein pystyy lipeet noin yhtäkkiä. Ihan uusi. Noikin tossa mä oon ollut tossa pidemmän. Varmasti. 12 on meidän aika tosi paska aika. Se on aika helvetin paska aika. Mitä nolaisit? Niin, totaalisesti. Mitä? Niin. Mä veikkaan, että joku näistä pikkujampoista. Joo, käsi ennen. Aha. Tuli vaan. Lupaan. Ai. Perustaa. Pysyy. Ei! 2-3! Missä ne on laitettu? Ei. On se kyllä kun sataa koko ajan, niin menee liukkaamaan. Mutta takia annan nyt ei saa 3 jotain perään. Vielä ei tarvitse. 15 sekuntia! 16! 17! Hei! Jotenkin tää vetää uusi näyttö. Aika monella 2-3. Tosi monella 2-3. Vittu tää jätkä on tullut ainakin juomaan tarpeeksi. Niin, ihan silleen sopiva. Nyt on niinku promille tässä se paikka. Ei minä kunnossa! Ei tarvitse näkö päästä selkään. Mä luulen, että tää on niin rentoa menoa, jos se pysyy aina kauan. Tää vetää varmaan paremmin kuin sinä. Todennäköisesti. Vittu pysyy hyvin. Siinä oli patti. Ai paikka. Tää pysyy ihan helvetin hyvin. Aika vauhdikas. Eli uusinta menee. Siellä oli 3. Siellä oli 2-3 ainakin. Eikö oo? Ja törkeä hyvä suoritus. Hyvä kautta. Oli kalja. Oli.
Tässä kyllä kaikilla on käsi aika turvallisesti. Katoin kaverin kädet. Onko tässä turvallisesti? Melkein kaikilla. Eeppistä löytö suoritus kyllä mulla. Millä pystyy nyt? Toisella. Niin se meni. Toi. Ettekö tullut tänne tuntumallekaan? Joo. Tosi tollasella ilmeettömä tyyli. Istuu vaan ihan normaalisti. Silti vaan. Ja sit menee aika hyvin. Paras. Okei, Se voi olla korvia. Se voi olla korvia. Arvaa, missä on tehty. Niin, Suomi loistella. Arvaa, missä on tehty. Ruotsi. Oltiin kuvaa. Haalakotiin. Oli ihan istuvaa. Suomi loistella. Tän kestis katsoa olympiavuonna. Kestis olympialaisia katsoa. Tän Landraa. Olikin niin ja silleen erikseen vähän niitä rinkkeitä. Pysyy. Ei! Oi. Kaveri, eikö noi joukkua voittanut sen lentopallokin? Missä toi kaveri on? Voi olla, joo. No, kaveri veti 2 kultaa. Aika eeppistä. Aika eeppistä. Nyt ei kuulemma, kun käyttää liikaa sana eeppistä, niin sitten tapahtuu jotain eeppistä, niin sitten ei sitä saa käyttää enää. No niin, anna mennä. Tää on kyllä, mä veikkaan, tää kaveri voittaa. Täällä on niin hyvä. Täällä on aika, niin, mutta täällä on aika hyvä tyyli kyllä. Niin, no en mä tiedä. Käsi ilmaa jo. Kyllä siitä. Oi, mikä paha. Hyvin korjas. Niin korjas. Tää vetää 25. Oi, ei! Onko tää vitu hyvä? Tää. Ihan vitutta hyvä. Vaikka se on ruotsalainen. Vaikka on ruotsalaisen siltä. Ajaa vielä. Ai oli. Ai tää on musta hevonen. Ei pitää mitä tehdä toikin kanssa? Kilpailu. Siellä on. Se oli kova pala biitsikin. Niin, se on ihan eeppisen kova mies. Ei kuulu yhtään. Ei kuulunut yhtään. Hyvät kommentit. Ne sensuroitu oli niin riattaat. Varmaan sai se ykköspakkel, mikä muutenkin jostain. Miten voi 12 Kiitos Tero. Kiitos. Pitää käydä sekään. Missä pitää käydä?